niin, Mariehaminassa ollaan nyt tultu tossa semmonen tunti 20 minuuttia ja pitäis sitten siirtyä tuossa takana tulevaan laivaan hetken kuluttua ja se on toi Viking Linen vanhin laiva, 36-vuotias Rosella. Ja sillä lähdetään hetken kuluttua sitten ylittää tuo Ahvenanmeri tuonne Kapeltsään. Numero 3 on Viking Linen Rosella, 36-vuotias, niin kuin nyt kaikesta voi päätellä. Eli tämä on rakennettu vuonna 1980 Turun vanhalla telakalla ja tämä on yksi viimeisimmistä laivoista, mikä on siellä valmistettu. Nostalginen laiva ja hyttikin on hieno. Ei ole tätä mun vihaamaani koko lattia mattoa tässä. Puhuva laminaattilattia, tää on erittäin hieno. Vessakin näyttäisi olevan ihan tilava. Ei mitään, tää on ihan hieno. Hieno homma. Ilmastointikin on ja kaikki hienoudet on näin vanhassa laivassa. Ei mitään, tästä se merimatka alkaa kohti Kapeltsääriä. Voittaako Borehyti? Tilavuuden puolesta voittaa. Ja kyllä muutenkin on nämä matkustajalaivojen hytit niin paljon parempia kyllä. Borassa oli sitä nostalgisuutta, sanotaanko näin. No niin. Tervetuloa Rosellaan. Kello oli hetken kuluttua 4 eli 16.00 Ahvenanmaan aikaa eli Suomen aikaa. Rosellahan on siis valmistunut vuonna 1980 Turun Wärtsilän telakalla. Ja tässä on nyt tää Estonian uppoamissyy tässä hyvin näköpiirissä. Eli Rosellassahan on tää vanhanmallinen keulavisiiri. Ylöspäin avautuva keulavisiiri. Mitä ei enää nykyään laivoissa saa olla. Eli tää on Estonian uppoamisen jälkeen tämä on kokonaan kielletty, tämän mallinen visiiri. Ja tästä näkee tämän Estonian uppoamissyyn erittäin hyvin. Estoniahan petti alalukituslaitteet ja sitten nämä ylälukituslaitteet toisensa jälkeen. Eli nämä murtui Estoniasta. Ja siinä vaiheessa sitten keulavisiiri putosi mereen ja pudotessaan se väänsi ton ajorampin, josta ajoneuvot ajetaan sisälle autokannelle, niin se vääntyi ton visiirin putoamisen voimasta irti ja loppu on sitten historiaa. Ennen vanha oli semmonen traditio, että tuo keulavisiiri laitetaan kiinni vasta sitten kun laiva lipuu tässä telakkaltaassa, mutta nyt sitä ei enää niin saa tehdä, eli keulavisiiri pitää olla jo kiinni tässä satamassa. Ja nyt laiva lähtee. Rosellahan on myös sikäli mikäli vanhan kaliberin laiva, että tämä ajetaan merelle tästä ulkoa. Eli tämähän komentosiltahan on muissa laivoissa katettu, mutta Rosellassa tässä seistää ulkona niin tuulessa kuin tuiskussa. Nyt katsotaan, kun tää tästä peruutetaan tuonne merelle ja katsotaan tää kapteenin perspektiivistä, mitä tää maisema. The captain is true, welcome you on board Viking Line MS Rosella. Please kindly ask our passengers to study the safety instructions
No niin, harvinaisen kaunista alkuiltaa kaikille laivafaneille ja matkailun ystäville. Kello lähestyy 6:30 Suomen aikaa, eli 5:30 Ruotsin aikaa. Ja tässä justiinsa peruutellaan Kapellskärin satamaan. 2,5 tuntia on tämä ylitys kestänyt ja tässä seistää Kapellskärissä 1,5 tuntia ja sitten taas lähdetään takaisin kohti Ahvenanmaalle. Ja Ahvenanmaalla pitäisi olla sitten tuossa Suomen aikaa 9:30. Ihan laadut tätä Kapellskärin satamaa ja näitä hienoja laivoja tässä vieressä. Kello alkaa lähestyä pikkuhiljaa 8:00 Suomen aikaa, 7:00 Ruotsin aikaa. Ja tässä ollaan Kapellskärin satamassa nyt seisty kohta 1,5 tuntia. Automäärästä päätellen, niin tästä ei olla vielä mihinkään lähdössä pitkään aikaan. No, mulla tässä nyt ei ole sen suurempaa hätää, että mä nyt oon vielä tässä vielä 3 viikkoa lomalla, mutta minulla voi pikkasen kiire tulla tästä töihin.
Joo, niin tosiaan tätä reissua alettiin suunnittelemaan jo viime syksynä meidän paluumatkalla Viking Gracella tuolta Tukholmasta Turkuun. Ja tää on ihan mun mielestä ihan huolellisesti suunniteltu tää meidän reissu. Ihan tässä on minuuttiaikataulu ollut ja kaikki on mun mielestä mennyt ihan melkein suunnitelmien mukaan. Mutta aina kun meikäläinen on reissussa, niin koomisia ja ehkä hieman nolojakin tilanteita saattaa joskus sattua. Ja koomiset tilanteet, niin näin edellyttää joskus sitten matkakumppanilta hieman tilannekomiikan tajua. Ja Joni, nyt voisitte ihan omin sanoin kertoa näistä tämän päivän koomisista tilanteista. Ole hyvä, Joni. No ensinnäkin huomasin, että tuossa menee joku hilleri tai joku tuossa rantakakkinikossa. No, sinne jonnekin väliin se meni. Eihän tässä, no lopuksi siitäkin, mikä toi merkki ääni oli. Eihän toi ihan normaaliin säätöön. Ja mitä nyt toi Jukka tuossa kehuskelee minuuttiaikataulun suunnittelusta, niin kyllä minuuttiaikataulu on, mutta olisi se hyvä kirjoittaa ne minuutit jonnekin ylöskin, että se olisi helpompi sitten niin sen mukaan elää. Ei tossa silleen mitään pahempia. Tietenkin tuossa aamiaisella, kun me innostuttiin kuvailemaan laivan lähtöä satamasta, niin joutuu toi, mikä tarjoulu vastaava se nyt on siinä tiskillä, kun mennään sisään, niin vähän moitti, että teillä on enää 15 minuuttia aikaa. Ja sitten tässä taas, kun me tultiin tällä Rosellalla, niin täällä taas Mariehaminasta, kun lähdettiin, niin innostettiin kuvailemaan, niin ne kuulutti tuolta kuulutuslaitteiden kautta, että matkustajat Sironen ja Lyly, että täällä olisi ruuat lämpimänä, että tervetuloa. Tultiin saunassa. Sovittiin sitten, kun mä sanoin, katsoin ikkunasta, kun nyt on niin hyvän näköinen maisema, pakko lähteä tuonne videoon vähän maisemaan, niin että soitat sitten Jukka mulle, että missä mä oon, niin homma toimii, niin ainoa vaan Jukka unohti. Jukka unohti, silloin oli sen tää omat vaatteet, mutta unohti hyttiavaimen ja puhelimen, että olisi voinut soittaa, että se olisi ollutkin hieno tilanne. Olis mennyt pyyhe päällä sinne vastaanottoon pyytelemään varaavainta, mutta kaikkea sattuu. Kaikkea sattuu. No, meillä on tässä vielä pitkä kotimatka edessä. Tämä laivabongaus, mikä meillä on ollut harrastuksena nyt jonkun vuoden. Tää on vähän semmoista hektistä hommaa. Välillä odotetaan ja odotetaan ja odotetaan, että jotain tapahtuu. Ja sitten kun jotain tapahtuu, niin sitten onkin kiire joka paikkaan. Ja noikin laivat nyt tossa meinas äsken. No, meillä alkaa nyt
matka kohti. Mut tohon pitää kyllä todeta, että eihän tämmönen, tässä on sieltä aikataulu. Ajattelee jotain luontokuvaajia, kun ne odottaa sitä karhua 3 viikkoa siellä jossain kojussa. Eihän tässä on nyt mitään hämmin. Ei, ei tässä mitään. Tässä pääsee jopa 2 kertaa saunaa vuorokaudessa. Kyllä. Kyllä, kyllä. Ehkä 3kin. Joo. Tosiaan niin nyt alkoi matka kohti Maariahaminaa ja Maariahaminassa pitäisi olla sitten Suomen aikaa kello 22.30 ja siitä on semmonen reilu tunti aikaa vaihtaa laivaa. Ja Gabriellalla matkustetaan sitten Helsinkiin kello 23.45. No siinä kävi taas samalla lailla kuin viimeksi. Niin missä? No siinä tultiin vähän myöhässä. No joo, no nyt tällä kertaa nyt tuli sitten järjestyksenvalvoja, tuli hytistä häätämään, että oli paras juttu oli siellä vielä kesken, että no ei mitään, no näitä sattuu. No mitäs seuraavaksi? No seuraavaksi tästä nyt, tässä on semmonen tunti hengähdysaikaa ja sitten lähdetään Gabriellalla kohti Helsinkiä. Asia selvä, kiitoksia. Siellä nähdään.